61. 61. Redni brojevi. Järjestysnumerot. Prvi mjesec je siječanj. Ensimmäinen kuukausi on tammikuu. Drugi mjesec je veljača. Toinen kuukausi on helmikuu. Treći mjesec je ožujak. Kolmas kuukausi on maaliskuu. Četvrti mjesec je travanj. Neljäs kuukausi on huhtikuu. Peti mjesec je svibanj. Viides kuukausi on toukokuu. Šesti mjesec je lipanj. Kuudes kuukausi on kesäkuu. Šest mjeseci je pola godine. Kuusi kuukautta on puoli vuotta. Siječanj, veljača, ožujak. Tammikuu, helmikuu, maaliskuu. Travanj, svibanj i lipanj. Huhtikuu, toukokuu ja kesäkuu. Sedmi mjesec je srpanj. Seitsemäs kuukausi on heinäkuu. Osmi mjesec je kolovoz. Kahdeksas kuukausi on elokuu. Deveti mjesec je rujan. Yhdeksäs kuukausi on syyskuu. Deseti mjesec je listopad. Kymmenes kuukausi on lokakuu. Jedanaesti mjesec je studeni. Yhdestoista kuukausi on marraskuu. Dvanaesti mjesec je prosinac. 12. kuukausi on joulukuu. 12 mjeseci je jedna godina. 12 kuukautta on yksi vuosi. Srpanj, kolovoz, rujan. Heinäkuu, elokuu, syyskuu. Listopad, studeni i prosinac. Lokakuu, marraskuu ja joulukuu.